kesäheinä. Sydämeni suuri hiljaisuus, uskon toni soipas säveleinä. Tammen lehvä seppel vehnyt uus. En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnen kultaa. Pienen tiimun ympärrelon piiri, aika seisoo, nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie. En mä enää aja virvatultaa, onpa kädessäni onnen kultaa. Pienen tyyn ympärrelon piiri, aika seisoo, nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie. Kiitos Vesku. Miten sinä löysit säveltäjä Perttu Hietasen ja nämä Leino-sävelmät? No, mä olin Leinoa lueskellut hyvin paljon aikaisemmin ja tykkäsin hänen runoistaan kovasti, mutta Perttu Hietanen oikeastaan löysin muut. Mulla oli yksi keikka Tavastia-klubilla ja Avelahden Olli, joka mua säästi silloin, niin hänellä putosi semmoinen syntikka sähköpienon päältä. Ja meillä oli justiin jengi hallussa mun mielestäni. Ja sen tyhjän paikan mä täytin Kai Sydeniuksen säveltämän Lapin kesän esittämisellä. Ja Perttu Hietanen oli tullut vartavasti mua tapaamaan sinne, tuli takahuoneeseen kaksi kasettia mukanaan. Ja sanoi, että kiinnostaisiko mua enemmänkin tää Leino. Ja ne unohtui tietenkin ne kasetit sinne takahuoneeseen. Ja sitten Perttu muutaman päivän kuluttua soitti, että mitä mä pidin niistä. Niin mun täytyy ilmoittaa, että soita pari tunnin kuluttua ja uudestaan otin taksia, menin hakemaan ja löysin ne kasetit sieltä ja miellyin niihin. Ja sitten yhtäkkiä oltiinkin jo sitten studiossa muutama viikon kuluttua. Oliko sulla heti se tunne, että hei, tässä on hittejä? Ei, mä nautin suunnattomasti, että mä sain niitä laulaa, mutta mun levyjäni myytiin siihen aikaan LP-levyjä 1500-2500. Ja paljon sitä ensimmäistä Leinoa sitten myytiin? 130 000, siitä 120 000 myytystä. Ja niitä on yhteensä myyty yli 200 000. Kaikkia kolmea Leinoa on myyty yli 200 000. Kuunteliko kukaan alan ammattilainen ja sanooko mitään mielipidettä ennen kuin levytit? No itse asiassa ei ennen levyttämistä, mutta ennen kuin levy oli prässätty, niin Veksi Salmi, joka oli tässä tuottajana tai tuli tuottajaksi sitten jossain vaiheessa, niin oli soittanut Toivo Kärjelle. Topi oli sanonut, että tässä on muutamia varmoja evergreenejä. Esimerkiksi Nocturne ja Lapin kesä ja Elegia. Eikö sitä taiteilijana ja näyttelijänä, lausujana tunnu aika merkilliseltä, niin kuin vähän taidetta taiteen päälle, lähteä säveltämään ja laulamaan runoa, joka on itse asiassa laulu sinänsä rytmillisesti ja ihan melkein melodisesti? Joo, kyllä kieltämättä sellainen asia on, mutta Leino itse henkilökohtaisesti, mitä on lukenut hänen toiveitaan kirjoista, niin on sanonut, että hän toivoisi, että hänen runonsa muuttuisi ja taipuisi lauluksi. Ja mun mielestä Perttu Hietanen ja Taisto Vesli, jolla on myöskin suuri ansio sovittajana näissä, ei ole lähtenyt tekemään liian tekotaidetta tai taidetta taiteen päälle. Ne melodiat ei riitele mun mielestä näiden asioiden kanssa, eikä nämä itse sävellykset tunge Leinon tekstin päälle, vaan ne mun mielestä kantaa. Ja mä luulen, että se on se yksi syy, joka on myöskin vaikuttanut sitten, että niitä on kuunneltu paljon. Kiitos.